mahtavaa, tuonne musta pitkä. Täällä on jotakin tämmösiä, mitä ne on? Mä en tiedä. Tää on täpliä. Joo, tää on Samu Jussi Kosken suunnittelema. Hän oli Amos Andersonissa, oli tämmönen yhteisnäyttely. Boutique, tai mikä se olisi ollut, oli muoti-ihmisiä, joka teki tämmöisen näyttelyn. Niin hän suunnitteli sen sinne. Ja sitten sä kävit ja varastit sen häneltä. Sitten mä kävin ja varastin sen, joo. Onks tää just sun tyyliä? Mä pidän jotenkin enemmän ajatuksesta, että voi jättää enemmän mielikuvitukselle, kuin... Mitä sä tarkoitat sillä? Näyttää niin kuin kaikkensa, tai jotenkin. Ei, mutta mä pidän tästä jotenkin... Tää kangas on maailman ihanin, ja tässä on jotain tämmöstä... Mun tyyli on aika simppeli, niin se sopii tähän tosi hyvin. No miten muuten, metsästäksä tyylijuttuja millään lailla? No mähän siis koluan noi kirppikset, että mä oon ihan kirppisi. No ne onkin parhaimpia löytöpaikkoja. Joo. No entä löytyykö sulta itseltä sitäkin semmoista tyyli-idolia? Tyyli-idolia? Ilkka Heiskanen, vitsi. Se on aina yhtä tyylikäs ja ihan mahtavaa, mutta löytäisikö joku... Naishenkilö. Mutta tästä tulee väkisinkin mieleen vähän semmoista 50-luvun semmoista tosi naisellista juttua, niin löytyykö sulta sieltä jotain semmoista? Me naurettiin enemmänkin Samu Jussin kanssa, että tämä on niin kuin körttiläishenki. Mä silleen, niin miten mä selitän tänne, että tämä on tämmöinen körttiläis, vähän aamish-tyyppinen. Mutta ei, kyllä mä tykkään niin kuin sekoittaa, ei mulla, mä en ole mitenkään, että pitää olla yhtä niin kuin 50-lukua tai 60-lukua, että... Enemmänkin mä tykkään, että se pitää olla eettisesti tehty tai että kangas on, niin kuin, mä en kestä mitään tommosia polyestereitä tai sen muita, että luonnonmateriaaleja ja paras on, jos se on kierrätetty.